Janitor. Kahden kilon siika. 2 kilon siika. Siimaa ei näytä, ei kerta kaikki. Nyt mä. Vittu rauhallista. Hirveet lentomikin. Tästä videosta ei kyllä tuo hevon helvetti. Ui vittu! Kauhea elkka. Vittu, yli 15 helposti. Kunnon sika. Kauhea konna vittu. Vittu, vaihtuuko meillä valta ton kalan jälkeen? Pystytkö tekemään mitä niin tuossa taustalla? No, se on hyvä suunta. Tuletaan. Ei Jeesus. Pointti. Jettee finaalista. Tota sun siimaa ei järjessä nää, ei kerta kaikkiaan sitä enää. Ja lärvistä kiinni vittu, aika vähän aina. Huomaa se rempoon No. helvetistä. Nyt on konna kyseessä. Kirkas se. Saattaa noin. Ei halua antautua. Toivottavasti mahtuukaan pussiin. Pakko mahtua kovin. Osu terävä koukkiin. Hyvä. Kun tuo sumu. No nyt on siinä. Tykkää viimeistä purtit. Vapaa ruoka. Joka konna nousee. Vittu mikä talonmies. Ei se ihan ehkä viety tuosta. Ei ehkä kannata. Vaikea sanoa, kun paksu maahan sillä. Ei nähnyt. Otat ylös sen, niin on rekordi kyseessä. Leppistä tulee lapiksi. Tai naamiksi. Tää on naamis. Äijä vääntää selkäkaaren. Vittu. Se on hieno elukka. Kun selkäällä näin korkealla saa. Ja se jos vaan kunnolla kiinni, niin kyllä se sieltä taipuu. Alkaa olemaan 5 minuuttia kohti videoakin. Sitten on löysät hakkeet samassa. Paristot loppuu saatana. Nyt alkaa olemaan kiire. Pitää vaihtaa kameraa. Akkuvalo vilkkuu. Vähän niin. Joo, ei sitä näytä. Talkkari antautuu kohta. Kauhea kiroaminen. Oota, kun se tulee ylhäällä alkaa kauhea huutelu. Kiroaminen vaihtuu uuden.
On se vittu varmaan 1,10 m pitkää. Saatana! Hirveen työhön tuskaa tää. Nautiskele, perkele. Kyllä sä tiedät, että tossa vaiheessa alkaa olla hapoa. Joo, mut pidetään rauhallinen. Vielä. Kyllä se voi keksiä jotain. Joo. Puhelinen ei kyllä saa mitään. Näin pimeässä. Näyttää sitten. Jaksa. Vittu saatana, kiroavan. Nyt tuo kerrottanut pitkään. Onko? Ja hirveästi. Kävele alaspäin. Miltä tuntuu? Ei varmaan kävele ylöspäin. Varovasti pumppaa. Joka talkkari antautuu. Vielä ainakin yhden kellon huomenna mun käsi tukee. Alkaa olee jo. Aika hapokas. Liian hapokas. Näinkö puntin äsken? Puntti on pinta. Seitsemän minuuttia 20 sekuntia alkaa kädet jäätä ja parista loppuu. Ikinä joutunut näin paljon tästä. No on hienoa, kun näissä on virtaa. Se on kunnon Duracell. Ja helvetin tuo virtaa siellä. Siinä. Haalumieskin meinasi jo näin. Onko siinä? Ei saa. Pitäisikö mennä alas oikeasti? Ottaa paljon piuhaa ulos. Ei se paljon jossain. Muutama mee. Varovasti pumppakkoita pitää kireellä koko ajan. Ei kasva reikä liian iso. Alkaa olla kyllä molemmat hapoilijat. Oi vittu, se on siinä. Sitten vaan taluttelee. Se olisi kuollut. Nosta talkkari päätä pintaan. Anna vähän pakko. Hienoa.